sä unajaa? No joo, voisin ottaa. Ihan avaamaton. Luomuhunajaa. Okei. Sam luomuhunaja. Käytäks paljonkin luomutuotteita? No, kyllä mä niitä jonkun verran käytän. Entäs sä? Välillä, mut se on niin kallista. Ei mulla rahaa. No. Niin laadussa pitää maksaa vähän joskus vähän enemmän. Niin. Hi. Hi. Are you Mike? Yeah, you must be Janet. Yes. Nice to meet you. You look better alive than on your profile picture. You too. Jorma, sä oot niin pitkä. Ah.